Äidin isäni tohtori Tapio Nousiaisen elämäkerta työnimenä. Kunhan vaellamme samaa tietä, Tapio Nousiaisen elämä- ja palvelutyö kristittyjen yhteyden puolesta. Liite 6. Tapio Nousiaisen runollinen kuvaus kristittyjen ikuisesta yhteydestä taivaassa. Lähde Nousiainen, Sinea ja Savea runokirja, Valkoviittaisen laulu, sivut 126-130 lyhennetty. Siinä minä seisoin valtavan suuressa joukossa. Huomasin, että päälläni oli pitkä valkoinen viitta ja kädessäni palmun oksa. Seisoin valtaistuimen edessä, jolla istui karitsan näköinen olento. Kaikkialta ympäriltäni kuului mahtavana kuorona laulu, josta erotin sanat: pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistumella istuu, ja karitsalta. Sitten minä ymmärsin. Eilen vielä askartelin puutarhassani Turun lähistöllä. Leikkasin Maria pensaita ja vaimo askarteli keittiöpuuhissaan. Viime kuukaudet siellä maan päällä olivat vaikeita. Sodan uhka leijui maailmassa. Moraalinen rappeutuminen, taloudellinen lama ja sekasorto olivat jatkuneet vuosikausia. Siitä sai iloita, että nuoria tuli jatkuvasti uskoon. Nuoret näkivät ajan mielettömyyden ja etsivät Jeesusta. Atomisodan uhka leijui maapallolla. Olimme jatkuvasti vaimonin kanssa tutkineet iltaisin Luukkaan evankeliumin 21. lukua. Toissa iltana luimme siitä 28. jakeen, jossa Jeesus sanoo: mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Tekijän huomautus, lainaus Kirkkoraamatusta 1933-1938. Eilinen oli kamala päivä. Jo aamulla kuului hälyttäviä uutisia radiossa. Eufrat-virralla oli ollut suuria yhteenottoja. Ja sitten puoliltapäivin kuului kauhuuutinen. Atomisota oli alkanut. Olin mennyt puutarhaan ja polvistuin omenapuun juurelle rukoukseen. Silloin se tapahtui. Yhtäkkiä alkoi kuulua kuin pasunan puhallusta. Näin taivaalla loistavan valoristin. Näin selvästi kirkkaan pilven päällä salaman hohtoisen olennon lähestyvän maata. Heti arvasin: Jeesus on nyt tullut hakemaan omiaan. Tuskin kerkesin tajuta tämän, kun outo voima tempasi minut ylös maasta. Vaimoni nousi vierelläni ja hymyili minulle autuaasti. Lopulta olimme tuon kirkkaan pilven luona. Siellä Jeesus viittoili ja hymyili valkopukuisille. Seisoin valkopukuisessa joukossa ja katsoin ympärilleni. Kaiken värisiä ihmisiä, kaiken ikäisiä ihmisiä, niin valtava joukko. Hymyilin itsekseni laulaessani toisten mukana. Muistin, kuinka maan päällä oli uskonlahkoja, jotka väittivät, että vain heidän kauttaan kävi tie Jumalan valtakuntaan ja taivaaseen. Naurettavaa inhimillistä. Katsokootpa nyt ympärilleen, jos ovat täällä, sanoin oikein ääneen. Ja minä kiitin ääneen Jumalaa siitä, että Jumalan valtakunta ei ollut nuppineulan pääkokoinen tai ihmisten määrättävissä. Ja minä ylistin suurella äänellä karitsaa siitä, että pelastus oli Jumalan ja karitsan käsissä eikä ihmisten käsissä. Ja että pelastus oli yksin karitsan veressä. Ja että päälläni oli Jeesuksen verivanhurskauden valkoinen viitta. Ja että kädessäni oli rauhanpalmu, merkitsi siitä, että sain rakastaa kaikkia valkopukuisia.